lähtökohtaisesti vähän kolottavakin nivelrikkonivel on sellainen, että sen kanssa saa tehdä ja oikeastaan kannattaakin tehdä mahdollisimman paljon asioita ja pyrkiä pitämään itsensä liikkuvana ja pitää lihaskunto hyvänä, koska se taas sitten auttaa sen vaivan kanssa elämistä. Sitten kun se vaiva alkaa olla niin hankala, että arki on uhattuna ja yöt menee kääntyillessä ja sopivaa asentoa hakiessa, niin elämänlaatu kärsii kovasti. Siinä vaiheessa me tullaan sille rajapinnalle, että koska olisi aika sitten uusia lonkkanivel tekonivelellä. Toimenpide itsessään on hyvin vakiintunut ja sitä on tehty nyt nykymuodossaan oikeastaan reilu 50 vuotta. Ja se on yksinkertaisuudessaan siten, että mennään lonkkaniveleen mahdollisimman vähän kudosvauriota aiheuttavaa reittiä sisään, uusitaan kuppipuolelle uudet pinnat ja sitten reisiluun nuppi poistetaan kokonaan ja sinne laitetaan tämmöinen varrellinen metalli, joka sitten tuo uuden nuppiosan sille nivelelle. Kuntoutus alkaa jo vuoden osastolla ja silloin aloitetaan fysioterapeutin johdolla. Tavoitteena on oma toimisuus mahdollisimman pian, eli oikeastaan kotiutuminen onnistuu, kun kaikki perusarjen askareet sujuvat hyvin omatoimisesti. Ja kotiin useimmat lähtevätkin jo toisena tai kolmantena päivänä lonkkaleikkauksen jälkeen. Kotona sitten jatkuu annettujen ohjeiden tiimoilla harjoittelu. Tavoitteena on melko nopeasti saada lonkkaan normaali liikkuvuus ja sitten seuraavien viikkojen tavoitteena on saada sinne hyvä lihaskunto.